Morjes ja tervetuloa Power Grip-podcastin pariin. Uusi jakso käsittelyssä ja mulla eli Markku Nirkkosella täällä tietenkin kaverina Teemu Nissinen. Morjesta Teemu. Haluatko kertoa, että mistä tällä kertaa jutustellaan? No niin, morjesta vaan kaikki kuuntelijat täältä mikin tältä puolelta. Ja tosiaan tässä jaksossa käydään frisbee-golfia sitten vähän tuosta ympäröivässä kulttuurissa ja ennen kaikkea niin kuin sitten tämmöisten julkisuuden henkilöiden kautta, mitä on sitten viime vuosina tähän lajiin tullut ja sitten minkälaisia ilmiöitä siitä on ehkä tullut ja tavallaan minkälaisia vaikutuksia sillä on ollut ja lähdetään niitä perkaamaan, niin mistä aloitetaan, Markku? Power Grip Podcast. No niistä julkisuuden henkilöistä aloitetaan, mennään sitten loppupuolella vielä enemmän tuonne, että mitenkään populaarikulttuurissa on näkynyt frisbeegolfi vuosien saatossa ja nykyään, mutta julkisten kautta kun lähdetään liikkeelle, niin aloitetaan siitä, että miten se suosio on sitten lisääntynyt ehkä tässä viime aikoina julkisten keskuudessa. Niin no, mistä tuosta lähtisi liikkeelle? Ehkä viimeisimpänä, niin kuin, että mitä on lisääntynyt, niin mun mielestä nyt lisää on tullut tämmöisiä viihdetaiteilijoita ehkä kartalle, mutta jos aloitetaan siitä, että mitä on ollut niin kuin aikaisemmin ja mistä on lähdetty liikkeelle, niin mulle tuli ekana heti mieleen, että tässä ihan Suomen mittakaavassa tai Suomessa liikutaan, niin tuolla tubettaja kautta vaikuttajamaailmassa, niin tuli sieltä pari nimeä mieleen, jotka on jo jonkun aikaa ollut, niin kuin, on nähnyt heitä niin kuin frisbeegolf-asia yhteydessä. Ja toinen on tämä, joka herra taitaa olla oikein Discmanian tiimissäkin jollakin tasolla nykyään, eli Roni Beck. Ja sitten toi Corrosio Comedy-porukka, niin hehän on niin kuin ilmeisesti harrastelleet tätä lajia, koska kyllä niillä ihan sitä taitoakin siellä on, ja ihan hauskojakin sketsejä ovat tehneet frisbeegolfista. Niin tämmöiset on ollut tuossa aikaisemmin. Siitä mä lähden liikkeelle, ja no, tuleeko sinulla muita mieleen tai jotain noista tubettajista, mitä haluaisit niistä mainita ja mikä niin kuin vaikutus tuollaisella on? No siis kyllähän tavallaan joku miettii jotain Roni Pakkiikin, niin kyllä se sitten taas kun se tekee YouTuben videon, niin se niin kuin taas sitten sen näkee monta 100 000 ihmistä ja sitten niistä kuitenkin suurin osa ei ole välttämättä niin kuin nähnyt tai kuullut tai näin, että ylipäätään vaikuttajamaailma ja toi niin kuin niin merkit on alkanut viime vuosina ihan merkittävästi siihen panostaa ja se, että se on ollut niin kuin todettu, että se on aika hyvä tapa sitten, niin kuin, että se on tehokkaampaa noiden vaikuttajien kautta kuin sitten ehkä semmoinen suora oma markkinointi, että ne on jo hyviä sitten noi vaikuttajat siinä. Nyt tuli yksi mieleen, että esimerkiksi Dude Perfecti Jenkeissä, niin mitä nyt on miljoonia ja kymmeniä miljoonia tilaajia, niin sielläkin on, heilläkin on semmoinen konsepti, kun ne pelaa niin kuin golf-väylää, mutta sitten siinä on niin kuin kaikkia lajeja, että siellä potkaistaan futista ja heitetään fribaa ja tiedätkö, niin kuin heitetään amerikkalaista ja vedetään baseballilla ja kaiken näköistä, niin just semmosissakin on niin kuin frisbeegolfi näkynyt ja sitten tässä on ihan just vastikään itse asiassa Discmanian naistiimipelaaja Cynthia, niin oli, mä en muista nyt mikä se kanava oli, mutta vieraili tämmöisten jenkkitubettajien niin kuin kanavalla, jolloin niin kuin mun mielestä tämän 11 miljoonaa tilaajaa kanssa, niin mutta tommosia, että niin kuin selkeästi on alkanut tulla kiinnostusta tuolta ja siitä tehdään videoita, niin se on vallan hyvä juttu. Joo, no niin kuin tosiaan mainosalustana toimivat ja osittain tämä jotenkin liittyy tai menee siinä lähistöllä silmien kanssa. Onhan osa meidän huippupelaajistakin tietysti tavallaan laskettavissa vaikuttajiksi omalta osaltaan, että se on, voi olla sellainen niin kuin rinnasteinen tulonlähde siinä ja sitten sitä kautta tulee nämä yhteistyöt näiden enemmän niin kuin sieltä vaikuttajamaailmasta sitten lajin pariin ehkä niin kuin mukaan tulleiden kanssa, kun taas sitten toinen suunta on toi, että meidän pelaajat saavuttaa tietyn suosion ja kiinnostuksen tuolla ja tämmöiset erilaiset yhteistyöt. Sillä lailla oli nämä Roni Beck ja sitten toi Corrosion porukka, niin vähän erilaiset esimerkit, että tai itsellä jos mietin, että miten nämä, niin kuin, tai mitä nämä mulle tuo mieleen, niin just noin Ronin touhut ehkä enemmän just sillä lailla, että on semmoinen niin kuin lähettiläs voi tuoda lajia tunnetummaksi ja voidaan käyttää mainoskasvona.
ei yhtä lailla, vaan korrosion kaverit ollut noiden meidän pelaajien vieraina, mutta heidän videoissa mulle on sitten jonkun verran tämmöistä niinku, just sitä huumoriarvoa ja jopa samastumispintaa, että ihan ansiokkaasti ja hyvin on mun mielestä onnistuneet tuomaan niinku tiettyjä ilmiöitä ja naureskelee tietyille asioille, mitkä on ominaista frisbeegolfille, että kyllähän siellä on niinku ollut, muista heitä taisi tulla joku tämmöinen, että 10 niin kuin eri ihmistyyppiä frisbeegolfralla tai joku tämmöinen video tuli joskus, ja kyllähän niin kuin monet oli aika osumia, ja jopa sillä lailla miettii, että ei saakeli, niin toihan on vähän niin kuin minä, toi yksi hahmo siellä, että jos tämmöinen lisäarvo myöskin. Mutta ne tuli ekana mieleen noista niin kuin julkisuuden henkilöistä, sellaisista tietysti vaikuttaa, että tubettajat helpostikin lasketaan ja pitääkin laskea, mutta sitten yksi porukka tietysti julkisuuden henkilöistä on totta kai urheilijat, jotka tätä harrastaa, ja ei varmaan ole yllätys, kuka sieltä nyt ensimmäisenä mieleen tulee, eli lähdetään tuonne NBA:han ja parketeinne, ja sieltä sitten Lauri Markkanen, ihan tässä jo tämänkin kevään aikana käynyt pikkusen kiessillä meidän huippupelaajia, Niklaksen Väinön ja Jessen ja Tuomaksen kanssa, että Laurihan tietysti niin kuin selvästikin ollaan siitä varmaan yhtä mieltä, että todella iso nimi, jos miettii, että kuinka isossa lajissa, kuinka suosittu ja huipputason urheilija on kyseessä, niin siinähän niin kuin varmasti saa laji sitten ihan merkittävää näkyvyyttä, kun Lauri jotain frisbeegolfiin liittyvää tekee. Joo, ja Laurihan on nyt jo useamman vuoden, että vaikka Euroopan Openin aikaa, niin se tulee aina pelaa MacBethin kanssa treenirundiin, ja tosiaan niin siellä vähän ystävystynyt sitten noihin, ja niinhän se menee, että sitten kun lajista tulee ehkä tarpeeksi iso ja näin, niin sitten ne alkaa ne huiput, sitten ne vaan jostain niin kuin yhdistyy, ja sitten ne tapaa niitä muita toisten lajien huippuja, ja sitten niillä on jotain, mistä niin kuin jakaa tavallaan fiiliksiä ja tuntemuksia, että ihan samanlaisia, vaikka piirit on isommat NBA:ssa kuin sitten Disc Golf Pro Tourilla, niin ihan perustyyppejä ne kaikki on, ja näin, ja sitten tuli mieleen, oli tämä tämmöinen Dylan Chase, joka esimerkiksi osti sen, mikä se oli, Olympus Campus, mikä tämä oli se rata, missä pelattiin se Chessin Floridan kisa, niin sehän on toi baseballin pelaaja, joka osti sitten MacBethin kanssa se rada. Että MacBethillähän on tullut aika paljonkin itse asiassa noita tavallaan julkisurheilija kontakteja sitten, ja on tavallaan jo seuraajamäärissäkin, niin kuin MacBethillä on varmaan pitkälti varmaan toista 100 000, joo 230 000 seuraajaa, niin ne alkaa olla jo semmosia, että tutustuu ja tavallaan siitäkin kirjoitellaan, ja miljoona sopparit, niin on jotain mistä puhua. Joo, just näin, ja tuosta chess.comista tuli mieleen sitten kyseisestä kisasta vielä sitten tämmöinen vähän tuollainen toinen näkökulma, että nyt noin mitä tässä ja lueteltiin, niin on niin kuin ehkä enemmän luomuna tullut tähän mukaan sitä kautta, että ovat niin kuin itsekin olleet kiinnostuneet frisbeegolfista ja pelanneet sitä, ja sitä kautta sitten tullut niin lajin pariin. Mutta sitten taas chess.comissa yleisössä oli tämä shakkimestari Magnus Carlsen, joka omalla tahollaan on niin kuin todella seurattu urheilija. Itse en seuraa shakkia ollenkaan, oli itse asiassa kokonaan uusi nimi itselle. No, toimi toiseenkin suuntaan. Nyt mä vähän niin kuin tiedän muitakin kuin tämän Garri Kasparovin näistä shakin pelaajista. No, mua saatetaan nyt pitää sivistymättömänä, mutta näin se oli. Mutta se oli vähän niin kuin toisenlaista näkyvyyttä, että tavallaan tuossa oli tietysti toi, että toi nimikkosponsori kilpailussa oli chess.com, ja sitä kautta sitten niin kuin tuonne shakkimestari yleisössä ikään kuin, niin kuin yhteistyönä. Ja tämä on niin kuin mun mielestä semmoista uudenlaista, aika tärkeätäkin näkyvyyttä, mitä justiinsa tämä niin kuin frisbeegolf ympäröivässä kulttuurissa, että kun tulee tällaisia niin kuin jostain muusta tunnettuja henkilöitä mukaan, ja siinä on sitten tällainen niin kuin johonkin toiseen ihan täysin niin kuin lajin ulkopuolelle tavallaan sponsorinikin mukana, niin sitä kauttahan tämmöisiä niin kuin tunnettuja henkilöitä sitten paikalle voi tulla, ja ne taas omalta osaltaan ihan varmasti on tuonut niin kuin lisää ihmisten tietoisuuteen, että varmastikaan moni shakin pelaaja ei ole tiennyt, että mitä hemmettiä on frisbeegolf. Edelleen on varmaan tämmöinen tilanne, ja nyt sitten jos seuraavat miljoonia seuraajia, Carlsenina muistaakseni, niin seuraavat tämmöistä henkilöä sitten, niin sitten näkevät, että okei, että nyt se on ollut tuommoista tekemässä, eli sitä kautta taas sitten niin kuin
lisää näkyvyyttä ja mun mielestä tämä on justiinsa sitä, mitä tarvitaan, että tulee ihan tuolla tavalla outboxin ulkopuolelta ja vielä tuollaisten niin kuin yhteistyöiden kautta, niin tämä on tosi tärkeää mun mielestä. Et toivottavasti vastaavaa ilmiötä on sitten havaittavissa jatkossakin. Tuleeko urheilijoista vielä jotain mieleen? Laurin veli Eero Markkanenkin on kyllä ihan innovan julkistiimissä. Oli jossain vaiheessa, voi olla vieläkin. Joo, ja sitten oli se De Smitti, se lätkäveskari. Mutta on niitä niinku paljon sitten tuommoisia, jotka on ajautunut. Ja pieniä juttuja, että muistaakseni De Smitillä oli jossain vaiheessa maskissa joku korinkuva ja ainakin olisiko ollut frisbeegolf-kori siinä, että kaikista tämmöisistä sitten liikkeen lähtee, ihmiset katsoo, mikä se juttu toi nyt sitten on. Ja niin kuin, se on hauska, ja muutenkin tuommoiset niin kuin pienet metaviittaukset tuolla, niin tuommoisia jutussa on tietysti aina mun mielestä tosi hauskoja. Ja sitten yhdessä vaiheessa niin toi keihä, että toi rööleri pelasi paljon kanssa, että tämmöisiä kaikkia löytyy niin kuin urheilijapuolelta, ja siellä on paljon varmaan mitä ei tiedäkään. Ja urheilijat on hyviä, ne on esikuvia monelle ja niitä kannattaakin, ja onkin valjastettu sitten tuohon tietysti markkinointitarkoituksiinkin. Mutta sitten urheilijoista luontaisesti siirrytään sitten vähän tavallaan toisenlaiseen ammattikuntaan, eli viihdetaiteilijoihin. Sieltä löytyy sitten kans ja muutama aika erilainenkin tavallaan tarina ja et, niinku, mitä kautta ovat tuoneet niinku frisbeegolfiin esiin. Et mulla itselle pari ekaa nimeä, ketä tuli mieleen, niin Arttu Viskari ja Riku Nieminen on tässä nyt sitten ainakin viime aikoina. Riku on ollut meidän pelaajien kanssa videoillakin vähän ottamassa haastetta vastaan ja Kuokselta tekniikkavinkkejä oli ottamassa ja tämän tyyppistä. Hänellä on selvästi tuommoinen, että haluaa niin kuin oppia ja pelata paremmin ja aika vahva kilpailuhenkisyyskin sieltä sitten tuli. Sitten taas vähän toisenlainen näkökulma on toi kansanmuusikko Arttu Viskarin yhteyslajit. Hänhän on kehunut paljon sitä, että on niin kuin vaihtunut toi keikkareissujen tekeminen paljon järkevämmäksi, kun onkin menty pihalle ja harrastaa frisbeegolfia ja liikuttu ulkona sen sijaan, että bussissa kiisseliä, jos se on se toinen vaihtoehto ollut, niin hän on noita terveysvaikutuksia tuonut esille hyvin, että siinä on pari tuommoista esimerkkiä, että millä tavalla sitten taas voidaan niin kuin markkinoida lajia. Ihan niin kuin kuitenkin lähtee heidän omasta halustaan ja tuovat esille, että tämä on niin kuin heille mieleinen ja tärkeä juttu, niin nämä on myöskin tosi tärkeitä juttuja. Ja sitten mulla itse asiassa tuli mieleen, jossain vaiheessa Antti Tuiskukin oli erittäin aktiivinen korona-aikana varsinkin, niin postaili ihan omaa Instagram juttu, nyt hän yrittää vaan hiihtää. No just menisin sanoa, että se on seuraavasti hiihto, kun hiihto niin kuin vallotettu, niin sitten sit tullaan tänne SM-kisoon. Mutta kyllä niitä on tosi paljon ja sitten varsinkin taiteilijoiden, niin kuin muusikoiden ja tuommoisten parissa, niin toi on ottanut tosi paljon niin kuin tulta siipiä alle ja siellä on tavallaan jotain pitää keksiä, koko ajan rundataan, niin tämä on oikein hyvä vaihtoehto siihen. Kyllä. Sitten viihteen puolelta, niin tässä oli myös niin kuin mielenkiintoista. Tuli mieleen, itse muistin ihan niin kuin alkuunkin, että Game of Thrones-näyttelijä Norjassa oli kisoissakin mukana, toi Christopher Hivju, anteeksi lausunta, mutta ei se nyt kai kauhean kauas mennyt. Mutta hänellähän oli sitten kanssa tietysti, hän on ollut niin kuin puhunut paljon lajista ja siitä, että kuinka hän tykkää tästä lajista. Ja hän oli mun mielestä hieno näkökulma tähän, että kun hän tietysti on, varsinkin niille, jotka sarjaa seuraa, niin todella tunnettu hahmo. Ja omassa maassaan varmasti vielä tunnetumpi kuin täällä. Niin hänellä oli se, että hän haluaa niin menee sen takia pelaa frisbeegolfia. Että siellä hän on vaan niin kuin yksi radalla olevista pelaajista. Ihan vaan sellainen tavallinen tyyppi, joka käy heittämässä kiekkoa ja koittaa saada putin sisään ja saa siitä iloa ja tulee samalla ulkoiltua. Mutta kyllä hänen myötään itse asiassa on sitten tätä näkyvyyttäkin tullut ihan tuolla, jos lukujen valossa tarkastelee, niin hän on ollut nyt sitten, taisi olla just tuo Norjassa sitten kuvattu Pro Tour-kisan yhteydessä toi OTB Tour Skins ja siellä oli 68. jakso tästä sarjasta, niin kuitenkin yli 100 000 katselukertaa silläkin videolla jo pelkästään, että varmasti on niin kuin osa näistä katselijoista on niin kuin tullut katsomaan videoa sen takia, että tässä esiintyy tämä heidän suosikkinäyttelijänsä esimerkiksi. Niin,
Niin tota, mutta siinäkin tosi erilainen tuommoinen niin mun mielestä hieno näkökulma justiinsa, että hänelläkin varmasti on tietyissä paikoissa se, että aina joku tunnistaa ja tulee juttelemaan, niin hän kokee, että frisbeegolfin parissa hän saa sitten olla ihan vaan yksi tavallisista tyypeistä, niin siinäkin aika hieno. Joo, ja sitten mulle tuli näistä tota, viihdetaiteilijoista vielä tämä tämmöinen Bert Kreischer, niin mun mielestä tämä pitää niinku, podcasteissa on ainakin aika paljon ja näin, ja yli 3 miljoonaa seuraajaa, mutta se on ollut, Discraft on sitä hyödyntänyt omissa kisoissaan, ja tosiaan niin hän on ihan avoimesti just kertonut, kuinka paljon tykkää tästä lajista, ja on semmoinen vähän monen aika huutaja tyyppi, että pitää aina showta, mutta tota, joo, tämmöisiä on lajiin tullut, ja niiden kautta saadaan ihan erilaista tota, sitten näkyvyyttä lajille. Joo, ja kyllä se, kai se sitten täällä vähän niin kuin lisääntyy, että just nyt tulee mieleen toi alussa mainittu, että toi Ronnie Beckin ja Discmanian yhteistyö, niin kuin täälläkin se alkaa sitten näkyä, että Innovallahan on tuommoinen julkislähetteläiden tiimi ollut jo jonkun aikaa, katselin, että siellä oli niin kuin urheilijoita, muusikoita, näyttelijöitäkin, ja ne oli monet toki suomalaisten näkökulmasta vähän ehkä marginaalinimiä, että ainakaan itselle ei ollut tuttuja, mutta poikkeuksena toi Eero Markkanen ehkä. Mutta kertoo niin kuin siitä, että joku vaikutushan näillä varmasti on, eihän tuollaista muuten olisi olemassa, että se markkinointinäkökulma sieltä nyt ainakin tulee, mutta toki niin kuin tuovat sitä ihan yleistä ilosanomaa lajistakin esille sitten ihmisille, jotka ei lajia ehkä vielä tiedä, niin sekin puoli siinä on mukana. Mutta jos sitten mietitään vähän sitä, kun tuossa muutamia esimerkkejä tuli, että minkälaiset julkisuuden henkilöt lajin parissa on esiintynyt, niin mitä tämä tuo sitten muuta frisbeegolfille kuin tuota tietysti tuommoista näkyvyyttä ja tuommoisen markkinointialusta? Tuleeko siitä jotain mieleen? No ehkä ainakin se, että just sitten jos niitä on saatu johonkin videoille tai näin, niin sitten se niinku myös näyttää sitä, minkälaista se on se perusharrastajan taso ja sitten versus niinku pro-pelaaja. Ja siinä tulee ehkä sitä perspektiiviä myös siitä, että kuinka hyviä nuo ammattipelaajat on. Ja sitten tietenkin niinku vaikka uutiskynnys, niin kyllä se vaan pojat menee katsomaan Markkasen peliä ja sitten Nikki ottaa siitä sen kanssa kuvan, niin sitten siitä Yle Urheilu ja Maikkari tekee jutun, koska siinä on Markkanen, että vaikka Niklas on just voittanut kisa ja siitä on otettu, niin jos olisi mennyt katsomaan LeBronin peliä ja näin, niin ei siitä nyt oltaisi, että Niklas Anttila on katsomassa NBA-peliä, että mutta tolleen, ja toki noi on niinku hyvä niinku, tolleen, niinku hienoa, että niitä nostetaan, mutta just sillä että frisbeegolfihan tässä on niinku enemmän se hyötyvä puoli. Joo, ehkä se on enemmänkin näin, ja se tulee ekana mieleen, mutta oli hyvä mun mielestä, mitä sanoit just se, että siinä niinku näkee vähän sitä eroa, että mikä on tuommoinen perusharrastajan ja pro-pelaajan välinen ero, että mun mielestä se osaltaan niinku madaltaa kynnystäkin tietyllä tavalla, kun saadaan välillä muistutus siitäkin, että ei se olekaan aina ihan pelkästään sitä riemuvoittoa, vaan joku tämmöinen tunnettu hauska tyyppi julkisuudesta, vaikka pikkusen semmoisella kainalohyssällä siinä operoi, niin saattaahan se sitten jollekin tuoda semmoisen fiiliksen, että no hittoa, voihan mäkin lähteä tuota kokeilemaan. Että ehkä tämmöinenkin näkökulma siinä sitten. Joo, niin sitten voitaisiin vähän miettiä, että miten sitä voisi ehkä hyödyntää myös enemmän. Joo, tuollainen ehdotuksena, niin kuin, että kisojen alla voisiko olla, eli ilmeisesti golfin puolella on tämmöisiä proot, amatöörit, tyyppisiä päiviä, joissa niin kuin julkisuuden henkilöt sitten pelaa ammattilaisten kanssa, niin jossain muodossahan noita itse frisbeegolfissa on jo ollut, niin kuin ainakin just tulee mieleen nämä skins matchit, mistä tuossa mainittiin, että toi Hivju oli mukana, ja sitten myöskin mainittu toi NHL-maalivahti Casey DeSmith, kävin kattoon tuolta Statmandosta hän on ihan pelannut kisojakin, ihan semmoinen hyvä tasainen 970 reittingin paukuttelija, niin ei ole kyllä enää ollut aktiivinen hetkeen, mutta se voi olla, että hän vaihtoi tuonne Vancouveriin pelaamaan, niin ehkä siellä ei sitten ole niin hyvät, jos oikeastaan oli Pittsburghissa, niin siellä on varmaan vähän ollut tuo harrastus tuota paikat pikkusen paremmalla mallilla verrattuna Vancouveriin. En tietysti ihan varma tuosta ole, en tiedä Vancouverin meininkejä, mutta luulisin. Niin, kyllä Kanadan puolella pienempää. Heti pienempää. Mutta hänhän on ollut kanssa tuossa niinku 2022
Disc Golf Pro Tour Celebrity Pro-Am Charity Skins Match, eli hyvän tekeväisyyteen skinimatsi, 350 000 katselukertaa, että siinä oli aika paljonkin, eli julkisuuden henkilöt mukana siinä sitten pelaamassa, ainakin hän oli siinä. Nyt kävi niin, että en niin kuin ehtinyt katsoa enempää tuota klippiä, mutta pointtina se, että vielä tuollainen hyvän tekeväisyysnäkökulma siinä mukana, niin siinä on jo vähän hyödynnetty tämmöistä. Hän on myöskin käynyt Lisotten kanavalla ja saanut siellä 1500 000 katselukanavaa se video, missä hän vierailee. Mutta jos palataan niin kuin tuohon ideaan, niin kun se videolla on jo tehty, niin mä itse veisin ehkä vähän vielä pidemmälle. Eli ihan sillain live-tapahtumana tuli mieleen, että jos ei sillä nyt heti lähdetä niin President's Cupia korvaamaan tuossa Nokian kisaviikolla, niin johonkin, jonkun ison kisan yhteyteen, niin kuin ihan tämmöinen, millä houkuteltaisiin ihmisiä paikan päälle katsomaan, että et mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, että miten noin menee noin skinimatsit, että ei sinne varmaan ketään kielletä tulemasta, mutta en mä tiedä, kuinka paljon sitä mainostetaan, että täällä on tämmöinen meneillään. Et jos mä muistan, että katselleen, niin ei niissä mitään kauheita yleisöryntäystä ainakaan ole. Ei varmaan, joo. Että niin kuin, mä lähtisin tuon live-puolta ainakin tuossa kehittää. Semmoinen mulle tulee mieleen, että se voisi vielä pikkusen enemmän hyödyntää tuota. Niin, ja siis kyllähän tuossa on Suomen Turussa näytetty tuossa pari vuotta pelattu toi lätkäpeli tuo sitten Turkuhallissa, niin siellä on ollut areena loppuun myyty. Ainoat kerrat vuodessa, kun se on loppuun myyty, niin sieltä tubettajat ja linnunmaat ja kaikki vastaavat painaa muutama erään sitten kiekkoon, niin siellä on niinku ihan törkeän kova meininki, että kyllä niin ne vaan tuo, ja sitten kun on tarpeeksi hyvä kattaus siinä proota ja tuommoisia vaikuttajia ja urheilijoita, niin siitä voisi tulla hyvä setti. Joo, kyllä, nimenomaan niin kuin, se on tärkeää just, ketä siellä on, että tavoittaa sitten semmoisia, no kyllä mä sanoisin, että ainakin nuoret ihmiset varmasti haluaa paikalle tulla katsomaan, sitten siihen totta kai niin kuin joku hyvä tapahtumaympäristö sen takia. Mulla varmaan se Nokia tuli mieleen tietysti ekana, koska siellä esimerkiksi on hyvällä sijainnilla ja sitä porukkaa mahtuu katsomaan. Niin toivottavasti tuommoista nähdään julkisuudessa. Se on mun puolesta niin tervetullutta. Nyt tämän idean saa käyttää, niin ei maksa mitään. Et siitä vaan, jos ei nyt vielä tässä 24 vuoden aikana, niin ehkä ensi vuonna saadaan tuommoinen niin matsi, että vähän President's Cupin tyyliin onkin sitten joku tuommoinen, sotketaan vähän pro-pelaajia ja julkiksia ehkä keskenään tai jotakin tämmöistä, niin kenties sillä sitten. Power Grip Podcast. Siinä oli noita julkisuuden henkilöitä ja sitä näkökulmaa vähän otettu. Sitten toinen osa-alue tässä, mun mielestä oli hauska lähteä miettimään, että miten sitten on näkynyt niin kuin populaarikulttuurissa frisbeegolfi. Että no, mulla se rajautui nyt aika pitkälti tuohon niin kuin telkkarisarjoihin, elokuviin. Että se, mitä unohdin kokonaan miettiä, niin musiikin puolelta, mutta ehkä, en tiedä, voidaan sitäkin miettiä, että jotain frisbeegolfiin liittyviä biisejä muistaakseni on tehty. Mutta pysytään nyt, pidetään tarkastelu tuossa televisiosarjoissa ja elokuvissa. Niin. Mulla tuli pari ihan sillain, niin kuin sormien napsauttamalla mieleen. Tämä on vähän yllättävä tämä eka, mutta heti, ja tämä tuli mulle niin kuin ihan ekana, ennemmin mieleen kuin toi toinen, eli siis Salatut elämät vuonna. Tämä piti tarkistaa, että on 2019 ilmeisesti tullut ulos. Salkkareissaan käytiin ja tarkastin sitten, että miten tämä nyt niin kuin menikään tämä kohtaus tai kohtausten sarja. Niin, no siinä oli tämmöinen joku perussaippua draama sekoilu tietysti, että ensin siinä miespuolinen hahmo pyysi sitten naispuolista hahmoa, ikään kuin yritti varmaan vähän treffeille pyytää, mutta sitten sinne paikalle tuli vähän muitakin, joista erityisesti yksi oli niin kuin ei-toivottu henkilö ja sitten se päättyi jotenkin siihen, että siellä tapeltiin tämän naisen huomiosta ja lopulta heiteltiin sitten toisia frisbeillä. Et no, se frisbeegolf-puoli jäi siinä nyt ehkä vähän sillä lailla. Ei ehkä jäänyt hirveän verran kuvaa. Sitten kävi siinä tämä legendaarinen Ismo muistaakseni yhden kainalohyssenkin heittämässä. Ei mikään tekninen taidon näyte tai muuten ehkä kovin hyvää mainosta lajille, mutta hei, tämä on taas näitä juttuja, että joku taso siinäkin on ylitetty, että salkkarit on tuommoinen. No, jakaa mielipiteitä, mutta se ideahan siinä on, että jos päivittäisi saippua sarja ja tulee siis joka arkipäivä melkein ja käsitellään niin kuin aihetta kuin aihetta. Eli kyllähän se niin kuin sitten käsikirjoittaa ja nämä taustajoukot on miettinyt, että tämä frisbeegolfi on nyt semmoinen teema, että se kannattaa tuohon laittaa. Että tämä on ihan oikea juttu, mitä ihmiset käy tekemään vapaa-ajallaan, että näin voisi käydä kenen tahansa elämässä. Että sieltä ensimmäinen viittaus tai tuollainen kohtaus populaarikulttuurissa. Oliko tämä sulle
sulle tuttu kohtaus? Vai no, no mä en muistanut tuota, jonkun verran salkkareita joskus kattonut, mutta toi on mennyt ohi. Nykyään sitten vissiin. Mutta sitten sieltä löytyy Simpsoneistakin, on päästy sinne ja joo. Siellä nyt ehkä enemmän menee semmoisen nauraskelun niin. Puolelle, mutta tosin kyllä niillä menee vähän niin kuin kaikki aiheet. Kaikki aiheet. Se on enemmänkin kunnianosoitus melkein varmaan sitten kuitenkin, jos pääsee niin kuin Simpsoneiden vitsin kohteeksi. Vähän samantyyllisesti jos joku South Park varmaan, että jos siihen heittäisi vitsiä, niin se olisi periaatteessa pitäisi ottaa kunnianosoituksena. Nyt ollaan riittävän iso laji, niin kuin, että tämmöinenkin tuotanto huomioi. Kyllä. Joo, Simpsonissa oli se, tässä on niin, mun mielestä se oli aika tuorekin tämä viimeisin kerta, että siinä ihan oli tämmöinen kohtaus, missä niin kuin Homer heitteli frisbeetä ja Bartin kanssa ne taisi yhdessä vähän juksata siinä ja sitten laitettiin vihreä takki ja sitten siellä oli joku viittaus Ken Climoon. Siellä oli taustalla, missä sanottiin, että Ken Climo ja se oli selite suluissa just, että tämän lajin Tiger Woods tai jotain tämän tyyppistä. Simpsonissa on ollut aikaisemminkin. Sitten oli tämmöinen joku, oli noin kohtaus, en nyt muista näitä hahmoja, oli kaksi mieshahmoa Simpsoneissa ja toinen sitten suuteli toista. Sillai, muistaakseni vielä vähän sillai kysymättä. Ja sitten hän sanoi siinä lopuksi jonkun, että no, että se oli vähän niin kuin frisbeegolf, että olen ihan tyytyväinen, että kerran kokeili. Tämmöinen oli, tämä oli vähän vanhempi kohtaus, en muista miltä vuodelta, mutta on ollut siis Simpsoneissa jo parinkin kertaa mainittu. Sitten mulle tuli niin kuin tämmöinen puoliksi muistuu vielä yhden, että 21st Jump Street, se on ihan hyvä komedia. Siinä oli joku tämmöinen kohtaus, missä nämä päähenkilöt, kannattaako me yrittää lausua, Channing Tatum, mennään sille. Eli Tatumin Channing, menee suomeksi, niin hän käy poimia joku kiekon jostain jonkasta jollekin porukalle, ja sitten se päättyy siihen, että se suuttuukin ja heittää sen kiekon hemmettiin uudestaan sen kauemmas jonkkaan. En tiedä, mikä siinä oli pointtina, että miksi frisbeegolf tämmöisessä valossa näytettiin, mutta siinä oli nämä, mitä mä muistin, ja toi piti nyt tarkistaa sitten, että mä itse sitten mietin, että jossain leffassa oli niin tämmöinen, ja sitten meni hetki, ja löysin yhä nettisivulta vähän niin kuin listauksen erilaisista viittauksista, niin siellä oli sitten toikin listattu, niin siitä muistin, että sitähän mä muistelin. Loput jouduin sitten lunttaamaan. Tuliko sulle muita vielä mieleen tuolla ihan Stetsonista? No ei siis varmasti on niin kuin näkynyt. No itse asiassa tossa, jos nyt mennään suomalaisessa tämmössä, mikäs tää? Hei, tää sarja nyt tuli ihan jostain. Maa Jussille Morsian kuule ohjelmasta. Joo, siinä oli Maa Jussi, mun mielestä se oli jostain Nurmijärve huudelta, niin se vei treffeille. Niin sit ne meni pelaa niin kuin ihan fribaa. Ja sitten toinen tuli mieleen, niin pari vuotta sitten Big Brotherissa ne oli vienyt sinne ylös niin siellä oli pihalla fribakori ja sitten mun mielestä siinä oli joku puttitehtävä tai joku tämmöinen. Mutta tommoset tuli nyt ihan tosta toki sitten ennätystehtaassa on ollut useampakin otteeseen käyty tekemään, mutta noin nyt oli tommosia, mitä tuli. Mut joo, kyllä sitä alkaa näkyä enemmissä määrin. Tuosta melkein, ei nyt oteta tähän jaksoon sitä, mutta heitetään takataskuun hotteekin toi, että onko frisbeegolfit niin hyvä paikka viedä joku tärskyille vai kannattaisiko keksiä jotain muuta. Miksei, kai se tietysti riippuu aina tyypeistä. Mutta joo, mä halusin nyt sitten vähän kaivaa ja googlailinkin sitten ja löysin tämmöisen The Ultimate Guide to Disc Golf in Popular Culture. Oi, olipa vaikea. Mutta siis oli tämmöinen tuolla otsikolla ultimaattinen listaus, mutta tämä oli hiukan vanha 2019, mutta siinä oli niin kuin listattu frisbeegolf populaarikulttuurissa. Ja olisiko tämä ollut Parked Disc Golf tai tämän niminen sivusto mielestäni, mä en tiedä miksi mä laittanut sitä ylös, mutta on 99 varma, että se oli se. Ja siellä oli muutamia hauskoja nostoja. No, ensinnäkin niin kuin elokuvat, jotka mainittiin, niin ei ollut mun takaa, mitä tiesi, että oli ainoa just toi 21st Jump Street, missä niin kuin mikä oli jollain tavalla tuttu, mutta kuule, 84 vuonna on joku jo. Ensinnäkin onnen pyörä mun mielestä paikalla, niin Wheel of Fortune. Se on sama formaatti. Hyvinkin pitkälti ainakin. Niin siellä on joku jo identifioitunut niin frisbeegolfin harrastajaksi. Onhan tämä laji ollut silloin olemassa, ei siinä mitään, mutta että aika harvoin, niin varhain on joku jo sitten
kokenut, että tämä pitää mainita. Mutta sitten, tästä mulle tuli flashback tuohon Kai Vesan vierailuun, mikä oli tuossa joku aika sitten. Eikö Kaitsu sanonut, että se oli MTVltä katsonut joskus Ysärillä? Voi olla, joo. No sitten löytyi tämmöinen kuin MTV Sports-ohjelma. Et siinä on ollut 94 vuonna ilmeisesti frisbeegolf. Tämä on varmaan nyt sitten se, mun mielestä Kaitsu ei ihan muistanut, että mikä se oli. Nyt se löytyi. Siellä se oli. Terveisiä sitten Kaitsulle. Sitten, tiesikö tätä niin kuin Ed Hedrickia ja tuhkat tarinaa? En tiennyt, että sitä on. Niin kuin en mäkään. Eli 2003 on tämä niin kuin tuossa Ripley's Believe It or Not -ohjelmassa jo ollut sitten tämä esitelty. Eli siinä on sitten, muistaakseni hän leskensä ollut kertomassa, että Edillä oli tämmöinen haave, että sitten kun hänestä joskus aika jättää, niin lisätään sitten tuhkaa muoviseokseen. Hmm. Että hän haluaa lentää ikään kuin ikuisesti. Tai halusi lentää ikään kuin ikuisesti. Ja näin on tosiaan ollut. Ja sit mun mielestä näitä on vielä myynnissäkin. Että näitä oli niinku tehty Ultimate-kiekko ja sitten tämmöinen, niinku, oliko se putteri ja driverisetti oli toinen. Mutta tämä oli aika mielenkiintoinen. Ja tämä on sitten niinku ollut tuossa, niinku, onko tuossa ollut joku Suomi-versiakin tuosta ohjelmasta, joku uskottajalla. Hmm. Ehkä joku vähän samantyyppinen, mutta Ripley's Believe It or Not on ainakin itselle sillä lailla tuttu ohjelma, vaikka nyt ei varmaan tällä hetkellä Suomessa tulekaan mistään. Ehkä joltain kanavalta uusintoina tai jotain, mutta se oli aika niinku yllättäväkin. Ja jotenkin yllättävä myös se, että ei ollut ikinä kuullutkaan tuosta, koska on saatellut. Power Grip Podcast. Näin tosiaan on kyllä aika paljon ollut tämmöisessä niinku talk showssa ollut jotakin mainintoja, tai sitten jossain tosi TV-ohjelmissa tai game showssa joku osallistuja on niinku maininnut harrastavansa. Sitten on ollut 2007 tämmöinen Feldberg ollut puttailemassa Conan O'Brien, meille suomalaisille ainakin hyvin tuttu. Ainakin jossain vaiheessa oli täällä kovassa huudossa hänen late night showsa ja siellä vähän, eikö Piironen ollut kans jossain, joku minuuttihaasteputtauksen kävi jossain TV-ohjelmassa. Joo. Laittamassa. Et samantyyppistä, että siellä sitten vähän aikaisemmin, 2007 on ollut jo Feldi sitten näyttämässä, että miten tämä frisbeegolfin putti menee. Tuollaisia tuoreempia, niin 2019 semmoisessa kuin Rick and Morty-sarjassa. Silloin ainakin keräsi vielä miljoona lukuja, niin sielläkin jotain tämmöistä pientä, taisi olla joku tämmöinen, että tämän, jonkun hahmon äiti ei ollut tyytyväinen, jonkun lapsensa puolisoon, joka oli frisbeegolfaaja. Ja vähän tämmöistä niin kuin naureskelua niin kuin muutenkin oli sitten Jimmy Fallonissa 2014 oli vielä ollut nämä pössyviittaukset sitten. Mutta se on ehkä vähän vähentynyt. Mä sanoisin, että ei sitä enää, että tostakin on 10 vuotta, niin ei kyllä enää sitten semmoisia, että parempaan päin noin mennyt. Mutta sellaisia, siitä sitten kai voitaisiin mennä siihen, että mitä tämmöinen niin kuin tuo lisää lajille tai tällaisessa yhteydessä näkyminen, mitä tämä tarkoittaa niin kuin frisbeegolfin kannalta. Onko tämä hyvä juttu? No on ehdottomasti, että kyllähän se niin kuin kertoo siitä, että laji on niin kuin jollain tapaa relevantti ja siitä on niin kuin järkevää tiedäkö puhua ja tavallaan kertoo juttuja niin ehdottomasti. Ja vaikka ne on ollut vähän joku, nyt tuli ihan mieleen, Viki ja Köpi on radio-ohjelmassa vähän joskus heittänyt huulta vähän sillä lailla, mutta kyllä se vaan niin kuin, sekin myös aina kertoo jostain, että musta jotain kerrottavaa. Niin. Ja nyt tuli tuosta mieleen, menee tämän aiheen alle hyvin, niin Esko Seppänen urheilukästi on niin kuin tuotteistanut jopa frisbeegolfia sillä lailla omaan käyttötarkoituksensa, että siellä on olkalaukkuvaelta ja tuotteet ja muut sitten myynnissä ollut pitkän aikaa, että sillä tavalla sieltäkin on tässä ympäröivässä kulttuurissa sitten kyllä, ja kutsuu kyllä pelaajia vieraaksi. Että siinä mielessä ihan relevantti maininta siinäkin. Mutta joo, siis samaa mieltä tuosta, että kyllähän se niinku varmaan aika suora korrelaatio siinä on, että kuinka mitä enemmän on viittauksia ja mainintoja, niin se tarkoittaa, että isoja tunnettuja koetaan sellaiseksi lajiksi, mikä niinku kannattaa mainita jossain asian yhteydessä. Että se on tullut tuolta, että joku mainitsee harrastavansa enemmän sit siihen, että sitä niin kuin näytetään tai käytetään jotenkin hyödyksi tai vitsinä, niin sehän on periaatteessa vaan varmastikin niin kuin parempi näin. Oliko sulla joku elokuviin liittyvä juttu vielä? Niin, toi Taavi Vartiainen
niin, tämmöinen elokuvaohjaaja, niin okay. On siis tämmöistä frisbeegolf-elokuvaakin, jolla on suunniteltu, ja mielestäni siihen jotain rahoitustakin siihen haettu. Ja ei siis se ole ihan niin kuin olisi kunnon produktio näin, mä en tiedä mikä sen tilanne on tällä hetkellä, mutta siitä on ihan totta. Siitä on jonkunlaiset varmaan käsikirjoitukset olemassa ja siihen on ihan haettu rahoitusta ja näin. En tiedä, mikä on niin kuin projektin aikataulu ja näin, mutta ja miten se tulisi käsittelemään ja mitä. Mutta kyllä niin kuin, Seuraava taso varmaan niin kuin olisi, mikä olisi hyvä saavuttaa. Että jos se on varsinkin, mulla tuli mieleen nyt sitten, että tuommoista alasarjafutiksesta tehtiin ihan hauska komedia, jos niin. Kulman pojat, henkilöt seuraa siinä jotain jonkun pikkukylän futisseuraa, niin tavallaan, jos se niin kuin tälle tasolle pääsee, niin sitten semmoinen elokuva rakennettaisikin, vaikka komedia-elokuva sitten sen ympärille, että pelataan frisbeegolfia ja se tehtäisiin tuollaisella kunnollisella tuotantona, niin se olisi mun mielestä kyllä hieno seuraava steppi saavutettavaksi. Saa nähdä, toteutuu. Tähän asti mun mielestä kaikki elokuvat, mitä oli frisbeegolf-aiheisia tehty, niin ne oli enemmänkin tämmöisiä itsenäisesti tuotettuja indie-leffoja. Niin ehkä sitten seuraavaksi tuommoinen ihan kunnollinen tuotanto. Ja toivottavasti siinä myös konsultoidaan sit oikeita henkilöitä, niin saadaan realistiseksi. Joo, mun oli itse asiassa pakko vielä tässä nopeasti googlaa, eli kyllä tässä löytyi nurmijärveläinen Taavi Vartija tuotannot ja frisbeegolf-brändi Discmania tekivät yhteistyösopimuksen. No niin. Tämä on tehty 22 loppuvuodesta. Taavi Vartija, maailman ensimmäisessä frisbeegolf-elokuvassa lajin fiktiivinen Euroopan mestari Susanna ja etelä-eurooppalainen pop-tähti Leon rakastuvat. Mm-hmm. Luvassa on romanttinen komedia, jossa maailman nopeimmin kasvavalla urheilualalla frisbeegolfilla on ratkaiseva rooli. No niin, nyt on lupauksetkin kohdallaan. Eiköhän siinä sitten. Ja totta, se leffa on pitänyt katsoa. Niin, tekijöiden mukaan tiedossa on toiminnallinen, hauska ja koskettava tarina, jossa riittää myös jännitystä. Mm. Joo, tämmöinen ihan löytää, kun googlettaa ja on kuule kaikki logot ja kaikki olemassa. Niin katsotaan, milloin tulee sitten tämmöinen, mutta kyllä se aina jostain kertoo, että asioita on tehty oikein. Joo, tällaisia löytyy ja meillä julkisuuden henkilöiden kautta lähdettiin miettimään sitten populaarikulttuuria tuolta niin kuin videotuotannon näkökulmasta ehkä enemmän. Se musiikki, mä heitän sen nyt semmoisena haasteena tähän loppuun, että nyt niin kuin kaikkia kanavia pitkin kommenttina meille päin, niin parhaat flipa-biisit, mitä on tulossa. Että se niin kuin, mikä se nyt olisi, kun ratinkin tonni? Tai tonnin mies. Tonnin, niin, siis tämmöinenhän oli kuitenkin tässä joitain vuosia sitten. Sen mä nyt muistan tässä ihan kun alkoi kelailemaan. Mutta pistäkääpä sitten, jos on tullut muita ja muutenkin niin kuin parhaat viittaukset siltä puolelta populaarikulttuurista, mikä liittyy frisbeegolfiin, niin pistäkää tulemaan, mutta Power Grip Podcast. Sittenhän meillä olisi vielä tähän loppuun hot take, joka ainakin hitusen sivuaa tätä tämän päivän aihetta. Joo, otettiin tuommoinen, että kuinka nopeassa ajassa Lauri Markkanen nousi Suomen huipulle, jos panostaisi pelkkään frisbeegolfiin? No niin. Jos laittaisi tossut naulaan ja niin. Mä sanoisin, että jonkunlaiselle tasolle varmaan suht nopeastikin, mutta sitten sellainen ihan sitten sinne vähän toppiin. Niin siihen se kyllä vaan nuorena pitäisi aloittaa. Onko näin? Eikö riitä, että on noin vahva urheilutausta ja niin kuin muu? Toi on sitten vaan niin eri toi koris niin kuin liikkeenä, että ei se mä veikkaan, että aika pitkällä noilla rajoilla voisi heittää kyllä. Sepä, ja mun mielestä heittää jo nyt uusi. Joo. Mitä mä sanoisin, että mä en nyt yhtäkkiä sitten vedä lajin alta mattoa ja leimaa tätä tämmöiseksi lajiksi, missä niinku yhtäkkiä vaan hypätään jostain. Mutta mä vähän ajan sitä perspektiiviä, sitä Teemu Virkkala tutkeihän heiton puolelta. Hänelläkin fysiikkapuoli kyllä kunnossa ja lähtee varmaan niin forat ja upsit ainakin lähtee aika äkäisesti. Ja on hän nyt pelannutkin ja ihan hyviäkin kierroksia kyllä. Sillä lailla, satunnollisesti ainakin pelannut. En ole hetkeen nyt katsonut Teemun tuloksia sitten, mutta täällä Suomessa. Mutta jos toi kysymys oli, että Suomen huipulle, niin jos se nyt rajataan vaikka sit siihen, että niin kuin Suomessa on joku vaikka Pro Tour ja tämän tyyppiset, niin kyllä sanoa, että toi Lauri 5 vuotta panostaa. Silloin aikaa ja rahaa sillä olisi, jos se lopettaisi koripallon, että se ei tietenkään tee.
Mutta kyllä se tuossa viidessä vuodessa olisi jo ihan niin tällainen jossain, jos mietitään vaikka Pro Tourit, niin viidessä vuodessa olisi kyllä jo ihan siellä niin kuin kärkikahinoissa, että kyllä siellä sen verran pohjia on, ja että harrastustaustaa tästäkin lajista pelkästään, että kyllä mä sanon, että olisi mahkuja niin Suomen kärkeen viiden vuoden aikavälillä. Tätä me ei koskaan saa tietää, mutta nyt se on niin kuin ennustettu. Ja ehkä me saadaan joku vastaava esimerkki, sit jostain, joku toinen urheilija jostain toisesta lajista vaihtaa tähän ja popsahtaa sinne huippuun. Kyllä mä, eikä se mun mielestä aliarvioi kuitenkaan tätä, että kun ottaa just huomioon tuon, että on niin kuin ylipäätään urheilijan fysiikka ja ehkä tähän lajiin vielä sopivia ominaisuuksia, hirveän pitkä kädet ainakin varmaankin, kun pitkä mies muutenkin, ne raajat on pitkät ja on kuitenkin lajia jonkun verran harrastanut. Joo, niin ei se mun mielestä ole mikään niin kuin mollaus lajia kohtaan, että voi väitän, että viidessä vuodessa olisi kyllä Suomessa ihan varmaa. Tekijä mies. Niin, näin mä väitän. Hyvä. Sellaista. Ei mitään. Tässä oli tämänkertainen jakso. Tutkittiin vähän sitten lajia, miten näkyy ja on kuulunut ja näin. Ja mitä kaikkea tuossa sitten julkisuuden henkilöt pystyy tuomaan pöytää. Että positiivisia juttuja toivottavasti nähdään lisääkin heitä. Se auttaa kuitenkin aina näkyvyydessä ja tekee aina siitä jollain tavalla vähän sellaista vielä vähän siistimpää, kun tietyt tyypit varsinkin, kun niillä on iso painoarvo tuollaisilla urheilusankareilla ja idoleilla, niin tota. Ei mitään, näillä mennään. Kiitos kaikille kuuntelijoille, ja jos ei, onko Markulla joku loppukaneetti tähän loppuun vai? No ei, kai sen enempää kuin edelleen. Mä muistutan vielä, että laittakaa näitä omia, ainakin noista biiseistä ja muistakin viittauksista, mitkä on niin teidän mielestä ollut hauskoja. Niin pistäkää niitä vaikka tulemaan. Niin ei sen kummempaa. Pitäkää hauskaa ja muistakaa heittää, mutta myöskin lämmitellä ja pitää huolta kehosta. Juuri näin. Näillä teeseillä, niin ei muuta kuin ensi kertaa. Jes, se on moro. Moro.